Tervetuloa seuraamaan kansainvälistä Finlandia Trophy-taitoluistelukilpailua tänne Espooseen. Kilpailut alkoivat eilen ja jatkuvat sunnuntaihin saakka. Pääsemme seuraavaksi seuraamaan miesten vapaa-ohjelmakilpailua. Tervetuloa minunkin puolestani seuraamaan miesten vapaa-ohjelmakilpailua. Tässä näemme lyhyt ohjelman jälkeiset sijoitukset. Makar Suntsev Suomi luistelee ensimmäisenä. Luistelujärjestys on siis käänteinen järjestys, eli eilen voittanut luistelee viimeisenä. Makar Suntsev tällä hetkellä 50,73 pisteet lyhyt ohjelman jälkeen ja hän on siellä 26. Siitä liikutaan eteenpäin sitten käänteisessä järjestyksessä, kunnes saavutaan viimeiseen ryhmään. Walter Virtanen siellä keskellä 14. Ja kilpailun päättää tällä hetkellä kilpailua johtava Keegan Messin Kanada 92,39 oli pisteet lyhyt ohjelman jälkeen. Vuotias kotkalainen Makar Suntsev Suomi liukuu nyt Finlandia Trophyn jäälle näyttääkseen oman vapaa-ohjelma osaamisensa. Varmasti aloittaa Makar oman vapaa-ohjelmansa kauniista linjarausliuusta tehty kolmas flip oiler kolmas salko. Kauniisti yhdistettynä kaksoisaksel, yhdistävät askeleet kolmoisritti. Tällä kertaa toinen kolmoisflip jää kaksoiseksi. Hienosti Makar taistelee, kolmois Lutz ja perään ajottu kolmois Tulppi nyt tällä kertaa kaatuu, mutta vaikeita yhdistelmiä hän lähtee tekemään ennakkoluulottomasti. Toinen solo kolmois Lutz kauniisti taakse ulos liukuvalle alastulokaarelle. Kaksoisaksel kaksoistulppi taas tuosta upeasta linjerausliuusta.
kauniisti musiikkiin rakennettu askelsarja. Ja sen perään vielä tämä istumapiruetti jalanvaihdolla. Hyvä Makar! Makar Suntsev, 17 vuotta, Suomi, kotkalainen, tuli tänään päättäväisellä mielellä tähän vapaa-ohjelmaan. Hän sanoikin eilen yhytohjelman jälkeen, että paljon jäi parannettavaa, mutta oli siellä hyvääkin. Hän nautti erityisesti siitä, että yleisö on nyt paikalla, saa nauttia yleisön kannustuksesta. Ja mielestäni hän oli sellaisella taisteluasenteella nyt tässä vapaa-ohjelmassa. Hienoa, hieno ohjelma. Musiikkina ei enempää eikä vähempää kuin I Love You. Tässä näemme näitä hidastuksia. Makar on vielä nuori luistelija, hänellä on hyvä tekninen vahvuus, esiintyminen. Tästä vielä kypsyy. Tässä näemme tämän vaikean yhdistelmän, kolmoislutsi, jonka perään Makar lähti ennakkoluulottomasti ja rohkeasti tekemään tätä toista kolmoishyppyä, kolmoistulppia, joka päätyi tällä kertaa jään pintaan, mutta rohkea yritys. Hiukan oli tuolla pirueteissa pieniä virheitä. Niihin vielä harjoittelua ja tsemppiä, niin tulee koko paketti kasaan. Erityisesti pidin askelsarjasta, jossa tuli kauniisti Makarin liikkuvuus ja linjat esille. Siellä valmentajansa Tatjana Lebedevan kanssa Makar Suntsev odottaa pisteitä vapaa-ohjelmasta. Niitä hän on ansainnut 108,9 ja kokonaispistemäärä näin ollen 158,82. Näin Makar tekee tällä kohtaa oman kauden ennätyspisteensä ja vielä kättelyt päälle. Hyvä suoritus Makar Suntsev. Makar Suntsev, onnittelut. Loistava vapaa-ohjelma takana. Kiitos. Kiitos. Millaiset tunnelmat itselle jäi täällä yleisön puolella? Ainakin kaikki nauttivat kovasti. Joo, mä just tykkäsin, kun tänäänkin yleisö, kun eilinkin just taputti tosi kovaa. Ja just silleen, oli tosi iloisia mun puolesta, vaikka eilen ei mennyt taaskaan kauhean hyvin, like sanoin keilen. Mutta tänään oli paljon parempi suoritus ja se oli niinku... Sanoisin, että se oli kasassa. Niin, kuvaile vähän tänään. Siinä oli paljon onnistumisia. Joo, siinä oli just kolmoisyhdistelmä, se oli hyvä. Ja sitten muita kolmoishyppyjä oli muutama hyviä. Ja sitten kolmoislutsituluppiyhdistelmä, se jäi jään pinnalle, se kaatui ja sitten muut meni ihan hyvin. Kausi on vasta alussa, niin tästä on varmasti hyvä jatkaa eteenpäin. Joo, kiitos. Seuraava kisa on sitten kuukauden päästä suunnilleen. Nyt jälleen liukkuu 23-vuotias roomalainen Italian edustaja Matteo Rizzo. Lyhytohjelman jälkeen siellä 19. Musiikkina hänellä Two Men in Love. Ja näin hän aloittaa nelostulppi kolmoistulppi yhdistelmällä. Kolmoisritti. Myös toinen nelostulppi tulee pystyyn. Hieman ehkä vajaana ja kahdella jalalla, mutta se on teknisen paneeliston asia tarkistaa tämä. Ihanilla yhdistävillä askelilla Matteo jatkaa suoraan kolmoisflippiin.
kolmois Axel Euler, kolmois Salko. Kolmois Lutz, kaksois Ritti-yhdistelmä. Toinen kolmois Aksel hienosti onnistuneesti. Nyt on hyvän näköistä luistelua Matteolta. Ja sitten tunnetta peliin. Askel sarjaan. Yes, wow, wow, wow. Olipa hieno vapaa-ohjelma 23-vuotiaalta italialaiselta Matteo Rizzolta. Eilinen hienoinen epäonnistuminen lyhytohjelmassa pudotti hänet melko alhaalle lyhytohjelman lopputuloksissa, mutta nyt on nähty taas sitä vahvaa, osaavaa Matteo Rizzoa. Hän on nimittäin äärimmäisen taitava luistelija. Huikea, upea uusi vapaa-ohjelma musiikkina Two Men in Love. Ja Matteo on niin vahva tuossa tulkinnassaan, että hän jos joku pystyy tällaisen intensiivisen musiikin esittämään. Aivan mahtava kohta oli nähdä täällä jäähallissa Lorenzo Magri valmentajansa askelsarjan aikana. Hän paukutti tuolla laittaa ja antoi kaikkensa, jotta suojattiinsa vielä. Jaksaisi luistella loppuun saakka ja antaisi sen suuren tunteen tulla ulos, mikä tuossa askelsarjassa nähtiin. Hienoa yhteistyötä tältäkin kaksikolta. Täällä hidastuksissa näemme näitä vaadittuja elementtejä miesten vapaa-ohjelmasta. 7 eri hyppyelementtiä, 3 erilaista piruettia askelsarja ja koreograafinen liikesarja. Matteo Rizzo onnistui tänään. Tässä näemme Lorenzo Magrin. Tässä on juuri ne viimeiset kannustussanat, jotka hän suojatilleen askelsarjan aikana. Henki sinne jäälle. Ja tästä katseesta näkyy tuo intensiivisyys. Tämä valloittava 23-vuotias italialainen Matteo Rizzo on ansainnut vapaa-ohjelmastaan pisteet 176,18 tehdenen uuden ennätyksensä. Ja kokonaispisteet 238,71 vie hänet ansaitusti tässä kohtaa tämän kilpailun johtoon. Seuraavana luistelee Suomen oma edustaja, 34-vuotias Walter Virtanen. Kokenut miesluistelijamme, monet arvokilpailut käynyt. Nyt on hänen vuoronsa antaa vapaa-ohjelmanäyte täällä Finlandia Trofissa. Ja näin koko kentän vauhdilla Walter lähtee rohkeasti yrittämään vaikeaa elementtiä, neloistulppia. Tällä kertaa se ei onnistu, mutta rohkea yritys. Kaksois Axel, kaksois tulppi.
Samois Lutz, pieni alastulovirhe. Hyvin keskittyneen näköisesti Walter luistelee tätä vapaa-ohjelman alkua. Salko, kolmoistulppiyhdistelmä. Axel. Toinen kolmois Lutz. Hiukan huonoon alastuloon, joutuu ottaa käsillä vauhtia jäästä. Kaksoisritti, kaksoistulppi, kaksoisrittiyhdistelmä. Hiukan helpottuu tässä Walterilla kolmoishyppy kaksoiseksi. Käytti Walter koko kenttää tässä askelsarjassa, myös kehon liikkeet hyvin mukana Adam Solian laatimassa vapaa-ohjelmassa. Piruettiin päättää Suomen edustaja Walter Virtanen oman vapaa-ohjelmansa Finlandia Trophy-kilpailussa. Ei aivan sitä parasta Walteria nähty tänään eilen, sen sijaan lyhytohjelmassa. Walter luisteli upeasti siellä 14, eli sieltä 14 Walter lähti lyhytohjelmakilpailun jälkeen tähän vapaa-ohjelmaan. Nyt ehkä jäi hiukan uupumaan esiintymisessä, varsinkin eilen kehuin Walterin kehollista luistelutaitoa, joka on kehittynyt, näkyy upeasti siinä lyhytohjelmassa. Tässä vapaa-ohjelmassa myös askelsarjan aikana lähti loistavasti myös ylävartalo mukaan askeleisiin. Mutta hiukan vakava eleinen oli tänään vapaa-ohjelma. Se ei toki jää minun harteilleni päättää, oliko se hyvä vai ei. Siihen on tuomaristo, tekninen panelisto. Hyvä taistelu oli Walterilta kuitenkin. Katsotaan täällä hidastuksissa. Hiukan tuli helpotuksia tänne teknisiin elementteihin. Tässä kuitenkin tuo kolmois-kolmois-yhdistelmä. Ehkä hiukan täytyy teknisen paneliston tarkistaa tuota alastuloa. Oliko se puhdas? Ja näin päättyi. Tuimaan ilmeeseen Walter Virtasen vapaa-ohjelma. Hyvä taistelu.
Valtteri Virtanen odottelee pisteitä siellä oman valmentaja vaimonsa Alina Maier-Virtasen vieressä. Valtteri on ansainnut vapaa-ohjelmastaan pisteet 114.01 ja yhteispistemäärä on tällä hetkellä 179.75. Ja näillä pisteillä Valtteri sijoittuu kokonaiskilpailun kuudenneksi. Finlandia Trophy nyt kokonaisuudessaan takana. Tässä vapaa-ohjelmassa oli hieman sinusta riippumattomia haasteita alussa. Kerro vähän, mitä siinä tapahtui. Joo, no se musiikki lähti siitä alusta vähän niin kuin nykien liikkeelle. Senkä mä enää tiennyt ihan tarkkaan, että onko siinä tullut ihan sen puolen sekunnin hypätys, vai onko se mennyt pari sekuntia niin kuin eteenpäin. Ja sitten oli pakko keskeyttää, kun ei tiennyt, että mikä tilanne siinä on. Että voi olla, että se oli vaan ihan... Tuli yksi tuplapiitti ja olisi voinut jatkaa, mutta sitten jos siinä olisi luistellut 10 sekuntia ja huomaa, että on 2 sekuntia musiikissa jäljessä, niin siitä on tosi vaikea lähteä sitten siinä keskeyttää ja lähteä tuomareille sitten sopertaa siinä, että nyt on musiikki sekaisin ja sitten se menee itsekin koko homma sekaisin. Se on helpompi sitä alussa laittaa saman tien peli poikki, niin se lataus säilyy siinä kuitenkin kohtuun hyvin sitten. Niin siinä meni kuitenkin... kuutisen minuuttia ennen kuin pääsit varsinaisesti aloittamaan ohjelmaa, niin säilyykö lataus vai vaikuttiko se ehkä siihen ihan kovimpaan terään? No ehkä siinä vähän tuli sinne pieni notkatus, sen pari minuuttia usein sitten sen pystyy, mutta sitten siellä kun menee vähän, tien oikein mitä siellä tapahtuu. Ja nähtävästi lopussa se musiikki soitettiin niin kuin valmentajan puhelimesta sitten, että jotain häikkä siinä oli, että vähän otin. Tosi meni turhan kauan siinä, täytyy sanoa, että vähän ehkä katosi se paras terävyys siinä. Mutta ei se niinku, ehkä mihin se nyt vaikutti, voi siihen ensimmäiseen eloistulppiin, mutta muuten siis se ohjelma on niin tavallaan automatisoituneen rutiini, ettei se sitten sinne loppuun enää vaikuttanut. Lopun pari hyppy haparoinnitkin menee ihan omaa piikkiin. Niin, pientä haparointia, onnistunutta neloishyppyä ei nähty, mutta paljon hyvää niin eilisessä lyhytohjelmassa kuin tänään vapaassakin. Miten itse kuvailisit, kuinka tyytyväinen olet ja millä mielin jatkat tästä kautta? No ihan hyvä kisa kokonaisuudessa. Tosiaan eilinen lyhkäri oli sellainen hyvä perustekemistä. Et tässä vaiheessa kautta vapaa-ohjelmassa on aina vaikka tavallaan se fiilis on hyvä, niin sitä vaikeampi kuitenkin niitä elementtejä on tuplamäärä. Se on paljon haastavampi pitää sitä hommaa niin kuin kaikkien hyppyjen osalta niin kuin kasassa. Että siinä mielessä ei voi... Niin kuin se on hieno onnistua puhtaasti tässä vaiheessa kautta, mutta harva näistäkään kavereista siihen pystyy vielä, ettei silleen niin kuin tarvitse jäädä kaivelemaan, että paljon hyvää, mutta sopivasti jää hampaankoloon vielä. Kiitos. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Seuraavana vuorossa 18-vuotias pietarilainen Venäjän edustaja Jevgeni Semenenko. Viime kevään maailmanmestaruuskilpailuissa hän luisteli 8. sijalle. Nuori, lahjakas luistelija valmentajana Tatjana Mishina ja Aleksei Mishin. Musiikkina The Master and the Margarita. Aina hän aloittaa nelostulppi kolmoistulpilla. Vahva alku. Ja neloishyppy numero 2. Neloissalkko. Jevgeni jatkaa neloishyppykavalkaadiaan neloistulppi toistamiseen nyt soolona. Yhdistävistä askelista kolmoisritti.
nyt vaihtui musiikin myötä myös asuste, punainen. Punaiset kaulukset vaihtuivat valkoiseen kukkaan. Hauskoja tällaisia pieniä dramaattisia lisäyksiä. Lennokas kolmois Axel Euler, kolmois Salkko. Nyt on Jevgenillä vahvaa teknistä työskentelyä ollut tämä vapaa-ohjelma. Toinen kolmois Salkko hieman tuollaisen syväkyykkyyn. Selkä antaa myöden, mutta taistelen pystyssä. Kolmois flip, kaksoistulppi yhdistelmä. Punaiset kaulukset. Hienosti käytetään tätä dramatiikkaa tässä puvunvaihdossa mukana. Lentävään vaakapiruettiin päättää Jevgeni Semenenko oman vapaa-ohjelmansa. Sinne vielä kaksi vaikeaa variaatiota tuomaan lisäpisteitä. Ja kellot löivät viimeisen kerran Jevgeni Semenenkolle. Täällä Finlandia Trofissa nuori 18-vuotias lahjakas, superhyvä luistelija on saanut päätökseen oman vapaa-ohjelmansa. Kolme neloishyppyä nähtiin heti alkuun ilotulituksena, on se kyllä. On se helppoa, kun sen osaa. Toki vielä siellä ilmaisun puolella Jevgenillä on hiukan tehtävää, jotta pääsee samaan tasoon kuin hänen tekninen osaamisensa. Mutta se tulee sieltä iän myötä tuo tulkitseminen. Pitkä näyttävä luistelija kyseessä. Tässä alkaa tämä hyppykavalkaadi hidastuksissa. Ensimmäinen neloistulppi. Sieltä syvästä kyykystä hän hakee toisen kolmoistulpin perään. Hyppytekniikka on varmaa Aleksei Mishinin opettamaa laatua. Ja neloissalkov. Siellä on kovat pyörimisvoimat näissä neloishypyissä. Joutuu tehdä paljon töitä alastulossa hallitakseen tuon taakseuloskaaren. Tässä yksi näistä kolmesta vaaditusta piruettielementistä, joita miesten vapaa-ohjelmassa tulee näkyä. Ja erittäin hauskasti oli käytetty tätä pukua tuomaan lisää dramatiikkaa tähän ohjelman erikoistehosteen. Vierellään valmentajat Aleksei Mishin, Tatjana Mishina. Jevgeni Semenenko on ansainnut tästä vapaa-ohjelmastaan pisteet 172-60 ja yhteispistemäärä on 242.23. Ja näin ollen hän asettuu tässä kohtaa kilpailun johtoon. Luisteluvuoroon liukuu 22-vuotias Espanjan edustaja Tomas Lorenz Guarino Sabate. Kolmoisakseli jäänyt täysin kesken.
Asian kolmoisritti kauniisti liukuen. Samoin kolmois flip oiler, kolmois salko. Olipas valtavan pitkä yhdistelmä tässä herralla. Kauniisti liukuu hypyt. Hauska sisäänmeno kaksoisakseliin. Koko kentän kattavalla vauhdilla liukui nyt Thomas Lorenz tähän kolmoisluts kolmoistulppiyhdistelmään. Hänellä on valtavan hieno liuku, jolla vauhti kiihtyy. Kolmois flip kaksoistulppi. Toinen kolmoisluts onnistuneesti ja siitä siirryttiin lentävällä lähdöllä tehtävään piruettiin. Näin päättää Thomas Lorenz Guarina Sabate, espanjalainen 22-vuotias nuorukainen oman vapaa-ohjelmansa. Hieno suoritus, valtavan upea liuku. Perusluistelussa askeleessa on semmoista vaivattomuutta, kun hän otti vauhdin tuolta kentän päädystä ja ajautui muutamalla askeleella toiseen päätyyn. Se on upeaa se. Kertoo hyvästä perusluistelutaidosta. Täällä näemme hidastuksissa samaan aikaan, kun Thomas Lorenzin hidastuksia saamme ihailla. Voinkin kertoa muutaman sanan tästä arvostelusta. Nimittäin tässä juuri tätä luistelutaitoa arvostelee tuomaristo. He arvostelevat elementtien laatua sekä sen lisäksi ohjelman osa-aluepisteitä, eli komponenttipisteitä. Näitä on 5 erilaista ja niistä annetaan 1-10 asteikolla pisteitä. Nämä 5 eri osa-aluetta ovat luistelutaito, tulkinta, siirtymät, koreografia tai kompositio ja esiintyminen. Eli tämä on tuomariston tehtävä. Sitten tekninen panelisto arvioi näiden elementtien vaikeustasoja. Eli siellä on kaikille tehtävää tuolla arvioivassa panelistossa. Näin sieltä viimeisen pyörähdyksen kautta jäässä Thomas Lorenz Guarina Sabate päätti hidastuksissakin oman vapaa-ohjelmansa. Espanjan Thomas Lorenz Guarina Sabate on ansainnut
vapaa-ohjelmastaan pisteitä 140.23 ja yhteispistemäärä on 210.36. Tyytyväinen herra siellä. Hän nimittäin tekee reilusti uudet omat ennätyspisteet. Tämä nuori herra on 15-vuotias Viron edustaja Arlet Levandi. Kolmoisluts, kolmoistulppi. Kaksoisaksel. Flip. Kaksoisaksel päätti tämän kauniin koreograafisen liikesarjan. Hienosti pitkästä, taakse ulos kaaresta, kolmois Lutz Euler, kolmois Salkko. Kolmois Ritti, yhdistävistä askelista. Kolmois Flip, kaksoistulppi. Upeasti on tässä Arletilla nivottu kaikki nuo kolme viimeistä hyppyelementtiä toisiinsa siirtymillä. Hän ikään kuin liukui kaikkiin läpi yhdistellen niitä. Upeaa ilmaisua nuorelta eestiläiseltä Arlet Levandilta tässä askelsarjassa. Mahtavaa kehon käyttöä. Ja ydinasennon piruetti päätti näin Arlet Levandin 15-vuotiaan virolaisen vapaa-ohjelman Finlandia Trofissa. Hän on todella, todella nuori poika. Häneltä voimme odottaa vielä vaikka mitä. Häntä valmentaa äitinsä Anna Levandi, joka on myös aikanaan itse ollut edustusluistelija
arvokilpailutasolla. Isänsä on taas sitten arvokilpailussa kilpailut hiihdossa, eli urheilullinen perhe. Tässä näemme näitä hidastuksia Arletin ohjelmasta. Nämä kummatkin kolmoislutsit, jotka hän suoritti tuonne samaan nurkkaan. Ensimmäinen niistä oli yhdistelmässä kolmoistulpin kanssa. Olivat kyllä valtavan upeat. Pitkät, korkeat, etenevät hypyt. Arlet on pitkä jäseninen luistelija ja käyttää koko tuota vartaloa ojentuakseen tuonne ilmaan suoraan rotaatioasentoon. Hypyt ovat kauniita. Ja hieno liikkuvuus kauttaaltaan kehossa, niin kuin tässäkin hidastuksissa nähtiin. Askelsarjassa oli osattu käyttää Arletin vahvuuksia tuon liikkuvan kehon osalta. Nuori virolainen Arlet Levandi on ansainnut vapaa-ohjelmastaan 152,47 pistettä. Hän nostaa upeasti omaa ennätystään. Kokonaispistemäärä 222,61 on loistava saavutus. Ja näillä pisteillä hän sijoittuu tällä hetkellä kokonaiskilpailun kolmannelle sijalle. Äiti kiittää poikaansa. Ja tässä tämänhetkinen tilanne. Jevgeni Semenenko johtaa kilpailua pisteen 242,23, kun jäälle liukuu 22-vuotias venäläinen Dmitri Aliyev. Hän on vuoden 2020 Euroopan mestari, maansa mestari myös. Jevgeni Rukavitsin valmennettava, lahjakas luistelija. No niin, nyt nähtiin sitä vaikeinta neloishyppyä, eli neloislutsi tähän Dmitrin alkuohjelmaan. Hiukan oli alastulossa. Steppejä mukana, mutta muuten ihan mallikas suoritus. Ja heti perään nelostulppi, kolmoistulppi. Kolmoisakseli yhdistelmässä, kolmoisakseloiler, kolmoissalkkovi. Olipas erikoinen lähtö kolmoisflippiin. Todella hieno polviliuusta, sisilisko polviliuusta suoraan yhdistettynä flippiin. Hienoa. Upea alku Dmitriltä. Kaunis koreografinen liikesarja ja valssi jatkuu, kuten musiikki sanoo, and the waltz goes on. Ja toinen kolmoisaksel liitää kevyesti läpiään. Harmillisesti siinä kolmoislutz helpottuu kaksoiseksi, mutta perään Dmitri puskee kolmoistulpin. Ja yhdistävistä askelista kaunis kolmoisritmi.
kaksi vaadittua piruettielementtiä päättää täällä Dimitri Alijevin vapaa-ohjelman. Toinen niistä yhdistelmäpiruetti tässä aivan keskellä jäätä. Pyörii upeasti vaaditut kierrokset vaikeissa asentovariaatioissa. Näin on 22-vuotias Dimitri Alijev, Venäjä, saanut päätöksen oman vapaa-ohjelmansa täällä Finlandia Trafi-kilpailussa ja mallikkaasti saikin. Alkuun nähtiin yksi näistä vaikeimmista neloishypyistä, eli nelosluts. Ja perään vielä toinen nelostulppi. Koville varmasti ottaa. Tämä on pitkä neliminuuttinen tämä miesten vapaa-ohjelma ja vielä näillä vaikeilla elementeillä. Hän on täysin aplodinsa ansainnut. Ja upeasti espoolainen yleisö täällä Metroareenalla kiittää ja kannustaa. On ilahduttavaa, kuinka paljon yleisö on tänne saapunut seuraamaan vihdoin, kun saa taas live-kilpailuja järjestää. No niin, tässä näemme nyt tämän ensimmäisen neloishypyn hidastettuna. Täydet 4 kierrosta. Pieni korjaava liike tuonne alastuloon vähentää sitten laatupistettä. Muuten ei mitään. Tässäkin oli hiukan haasteita tuohon alastuloon tuossa toisessa neloistulpissa, mutta taitavana mestarina hän sinne puskee toisen hypyn perään. Tämä oli sitten jotain upea, vaikea lähtö kolmoisflippiin tuolta polviliuusta. Siinä on nuoremmille mallia. Lisää tällaisia vaikeita variaatioita. Upea juttu. Täällä näitä vaakapiruetin asentovariaatioita, jotka lisäävät piruettien pisteitä. Siinä yksi kolmoisakseleista. Hieno ohjelma ja kokonaisuus venäläiseltä Dimitri Alijeviltä. 22-vuotias Dimitri Alijev on ansainnut vapaa-ohjelmastaan 170,97. Ja yhteispistemäärä 249,25 vie hänet ansaitusti tämän kilpailun johtoon tässä hetkessä. Jäällä tällä hetkellä 26-vuotias Venäjän Mihail Koljada. Tänään neloissalko onnistuu. Eilen hiukan epäonninen Mihail lyhyt ohjelmassaan. Nyt hän näyttää ensimmäisessä elementissä varmaan teknistä osaamista. Schindlerin listan musiikin tahtiin tähän vapaa-ohjelmaan sukelletaan. Myös toinen neloishyppy, nelostulppi, kolmoistulppi, taattua laatua. Upeasti suoraan linjerauksesta, kaunis kolmoisaksel, kaksoistulppi yhdistelmä. Ja perään nivottu yhdistävistä askelista kolmoisritti. Mihail Koljada omaa yhden kauniimmista vaaka-asennoista tässä kilpailussa ja äskeisessä vaakapiruetissa se myös nähtiin. Thank you.
Myös toinen nelostulppi pystyyn pienen syväkyykkyyn ja apuaskeleeseen, mutta kierrokset täyttyvät. Harmillisesti toinen kolmoisaksel poksahtaa yksöisakseliksi. Mutta ei anneta sen menoa haitata, paikataan se kolmoislutz Euler kolmoissalkovilla. Yksi kolmesta vaaditusta piruettielementistä hyppyistuman piruetti nähtiin äsken ja nyt tässä tämä jo aiemmin mainitsemani upea vaaka-asento. Upea, upea ohjelma 26-vuotiaalta venäläiseltä Mihail Koljaadalta. Hän on kylmähermoinen, todella taitava luistelija. Tänään ajoitus oli kohdallaan myös teknisissä elementeissä. Eilen lyhyt ohjelmassa hieman epäonnea neloishypyissä. Tänään ne olivat siellä ja mestarin elkein hän näytti, kuinka ne tehdään, kun ne osataan. Upea tulkinta myös tähän Schindler-listan, John Williamsin musiikkiin Schindler's lista -elokuvasta. Oli kuin olisi seurannut tarinaa alusta loppuun saakka, jonka Mihail Koljaada meille punoi. Tässä näitä hidastuksia ja alastuloja näistä neloishypyistä. Ensimmäinen oli neloissalko, sinne tuli muutamat kaksoiskolmoset, mutta tänään toinen neloistulppi. Taattua laatua, perään kolmoistulppi. Mitään muuta ei voi odottaakaan Aleksei Mishinin oppilalta. Hänellä on varma maailman paras tekniikka, varmasti yksi niistä. Hän on tuottanut mestareita toisensa perään. Tässä tuo toinen neloistulppi siinä. Mihail joutui hiukan ottamaan apuaskeleita alastuloon. Mihailin luistelutekniikka on pehmeä, äänetön. Sen mainitsin jo eilen. Se on taito luistella tuolla jäällä, tehdä vaikeita elementtejä ilman, että terät raapivat tai tekevät minkäänlaista ääntä. Ja tässä vielä tätä tulkintaa vahvaan musiikkiin. Venäjän Mihail Koljaada on ansainnut vapaa-ohjelmastaan pisteitä 174,23 ja kokonaispistemäärä 256,98 vie hänet ansaitusti ensimmäiselle sijalle tässä kohtaa kilpailua. Nyt jälle liukuu 26-vuotias Los Angelesiläinen Jason Brown, USA:n edustaja. Lähtee tähän vapaa-ohjelmaan toiselta sieltä lyhyt ohjelman jälkeen. Split.
Saksel kaksoistulppi. Toinen kolmoon saksel päätyy jään pintaan. Jason Brown omaa upean piruettitekniikan. Hän pyörii todella nopealla, kiihtyvällä rotaatiolla näitä piruetteja. Tässä nähtiin yhdistelmäpiruetti. Toistamiseen saamme nähdä luistelua tähän upean John Williamsin Schindler's Lista -elokuvamusiikkiin. Kolmoisritti. Flip yhdistettynä kaksoistulppiin. Kolmois Lutz, Euler kolmois salkko. Valtavan upea koreografinen liikesarja, johon Jason Brown on valinnut liukuja. Se on ilahduttavaa, että taitoluistelussa vielä nähdään näitä liukuja. Ja varsinkin miesten sarjassa upea koreografinen sarja. Ei voi kuin ihalla tätä liikkuvuutta, jolla Jason Brown tämän viimeisen piruettiasennon, ikkunapiruettiasennon vapaa-ohjelmassaan tekee ja pyörii samaan aikaan vinhasti piruettia. Äänettömästi hänellä on äärimmäisen hyvä piruettitekniikka. Kaunis, koskettava David Wilsonin koreografia. Tosiaan jo toiseen kertaan tänä iltana on kuultu nyt Schindler-listan elokuvamusiikkia, mutta sitä ei voi koskaan kuunnella liikaa. Tuo on niin upea kappale ja näin upeat luistelijat pystyvät siihen vaativaan musiikkiin kyllä esiintymään. Tänään ei ihan nappisuoritus Jason Brownilta, mutta kokonaisuus jäi ehdottomasti positiivisen puolelle. Upea puku, joka tuki tätä ohjelmaa. Tässä kaunis kolmoisflippi hidastuksissa ensimmäistä. Tässä nähtiin tämä toinen kolmoisakseli, joka jäi hieman vajaaksi. Ei ehtinyt pyöriä tuota vaadittavaa 3,5 kierrosta, että Jason olisi sen saanut alastulon siellä. Valmentaja Tracy Wilson harmittelee tuota kaatumista. Valmentajat usein elävät suurellakin tunteella suojattiensa mukana tuolla laidalla, ja se on sitä parasta hupia välillä seurata heidän reaktioitaan. Ja niin pitääkin. Tämä on yhteistyötä, tiimityötä.
ja toinen tiimin osasista luistelee jäällä, toinen elää sitä kaikkea sitten laidalla suojattinsa mukana. Tässä tämä koreograafinen liikesarja, johon siis luistelijat saavat vapaa-valintaisesti sisällyttää haluamiaan liikkeitä, ja ilahduttavasti Jason Brownilla siellä oli upeita liukuja. 26-vuotias USA:n edustaja Jason Brown on ansainnut vapaa-ohjelmastaan pisteitä 170.13 ja yhteispisteet 262.52 vievät hänet tällä hetkellä kokonaiskilpailun johtoon. Tällä hetkellä kilpailua johtaa USA:n Jason Brown pisteen 262.52, kun jäälle liukuu kanadalainen Keegan Messin, 29-vuotias Kanadan edustaja. Olipa sähäkkä ponnistus, hieno neloistulpi Keegan Messingiltä. Ja perään upea kolmoisluts. Kolmosakseliksi aiottu yhdistelmä menee nyt kaksoisaksel Euler kaksoissalkkovina. Käy se näinkin. Voi voi harmillisesti siinä pieni välikompastuminen. Ei muuta kuin ylös ja uudestaan. Upea lentävällä lähdöllä tehtävä piruetti. Kolmoisritti. Voi harmi, niin upea kolmoisluts oli siinä yhdistelmän alla. Toivottavasti Keegan ei ole nyt loukannut itseään, hiukan hitaasti hän nousee tuolta hyppy-yhdistelmän, kaatuneen hyppy-yhdistelmän jälkeen ylös. Kaksoisaksel. Kolmoisflip. Kolmoisflip.
sitten täältä jo tämä Kiigenille tunnusomaiseksi tullut tuo taakse sisäkaarella syväkyykyssä liukuva yhden jalan liuku. Se on aika rankkaa tehdä tänne 4 minuutin perään ja ai nyt meinaa tuolla sitten kiruetissa tulla pieni horjahtaminen. Keegan Messing päättää näin oman vapaa-ohjelmansa. Sama olo jäi minulle, hiukan hämmentynyt. Mitäs tässä nyt sitten tapahtuikaan? Näyttää kanadalainen 29-vuotias elekielellään tuolla jäällä ohjelman jälkeen, että näin tänään. Tällaista tämä urheilu on. Hän lähti eilisen lyhytohjelman jälkeen tähän vapaa-ohjelmaan. Ykkös sieltä, voitto pallilta niin sanotusti. Se luo aina omat haasteensa. Siinä on oma jännitys, ennakkoasetelmat, kilpailun johtajan painavampi viitta harteilla niin sanotusti. Ja Keegan kiittää espoolaisyleisöä, joka on ollut kyllä todella lämmin ja kannustava koko tämän vapaa-ohjelman ajan. Tässä nähdään näitä hidastuksia. Tuo Keeganin ensimmäinen neloistulppi oli upeasti taakse ulos kaarelle alastulon liukuva. Sitten tuli tämä kolmoisluts, sekin äärimmäisen upea. Eli tähän vapaa-ohjelmaan mahtui kyllä todella laadukkaita elementtejä. Keeganin perusluistelutaitohan on yksi maailman parhaista. Muutamalla askelluksella hän on jo kentän päästä päähän vauhtinsa kiihdyttänyt. Sitten näitä epäonnisia, aivan ihmeellisiä kaatumisia. Tuossakin oli alla ensin upea kolmoisluts, jonka perään hän lähti tekemään kolmoistulppia. Ja ikään kuin olisi voimat loppuneet kesken. Ja näin myös voi käydä. Se on pitkä odottaminen, kun luistelee täällä kilpailun lopussa omaa ohjelmaansa. Ja tämä upea koreograafinen elementti vielä sinne ohjelman 4 minuutin loppuosaan. Hiuksinkin jäi vähän lunta siitä liuusta. Osoittaa sitä vahvuutta. Siellä Kanadan 29-vuotiaalla Keegan Messingillä jo hänelle tunnuksenomaiseksi tullut cowboy-hattu päässä. Hän ottaa vastaan pisteet, jotka ovat tänään vapaa-ohjelmasta 150.19. Kokonaispistemäärä 242.58 vie hänet tällä hetkellä tämän kokonaiskilpailun 4. sijalle. Näin päättyy tämä jännittävä miesten vapaa-ohjelmakilpailu. Tässä näemme kokonaiskilpailun lopputulokset. Voiton vei USA:n Jason Brown pisteen 262.52. Toiselle sijalle Venäjän Mihail Koljada pisteen 256.98. Ja kolmannen sijan otti niin ikään venäläinen Dimitri Aliev pisteen 249 ja rapiat. Tässä seuraavia 9-16 sijoitukselle tulleita. Ja näin näemme suomalaisnimet täällä sijalla 19, Walter Virtanen ja hienon nousun tehnyt Makar Suntsev sijalla 22. Jason Brown, congratulations for winning Finlandia Trophy. How would you describe competition? Thank you. To be honest, the best part about this event was the audience. To get to skate in front of people again and just to do it in Finland. I was here at the World Championships in 2017, so to be back, I've been waiting such a long time to get to compete again in Finland, and it's a memorable once again. And what about your programs? You know what, it's the Olympic year, and so to kind of get them out at the first event just felt great. You know, I had a little bits and pieces that I wish I could, you know, fine tune, but that's what the year ahead is for. And I'm just so excited to, you know, start that road to Beijing right here in Espoo. So happy that you were here. Thanks a lot, Jen. All the best. Thank you so much. Thank you. Jason Brown tässä kertoi, että parasta tässä kilpailussa oli päästä vihdoin esiintymään yleisön eteen, ja suomalaisyleisö kannusti häntä valtavan upeasti. Hän muistelee Helsingin MM-kilpailulta ja tietysti nyt odottaa olympiakaudelta paljon. Näin olemme saaneet taas viettää upean illan taitoluistelun parissa. Huomenna vuorossa saavat jäätanssijat sekä naiset lyhytohjelmillaan. Lähetykset näistä kilpailutapahtumista huomenna täällä TV2 alkaen kello 15.50. Minä olen Sara Honkavaara ja kiitän teitä tästä seurasta tänä iltana. Näkemiin ja kuulemiin huomenna.
Mä en tiedä, kun alkoi vähän pelottaa se saamen puhuminen. No? Mä en tiedä, osaanko mä. Osaat. Koulu on siis enää niin kuin 2 viikkoa jäljellä. Kaukana on kuin ne ajat, kun me nähtiin toisemme ja se oli yhtä tunteiden paloa. Tuolla on niin kuin koko ajan siltä, kun tää vauva syntyi hetkenä minä hyvänsä. Mä näin niin kuin päälle päin siitä tekijästä, että se pelkäsi tosi paljon sitä tilannetta. Oli semmoinen ihan voittajafiilis. Mä oon niin kuin niin rohkea, että mä istun täällä nyt tänään tapaamassa mun lapsen tappajaa. Illat pimenevät. Kausi alkaa. On oltava valmis erottumaan. Valmis nousemaan yli tavanomaisen. On löydettävä vahvuutensa. On näytettävä myös muille, miten se tehdään. Ole sinä tällä kaudella se, joka loistaa kirkkaana muiden tähtien joukossa. Ole vahvasti näkyvä. Muista heijastin.